Jatkamme piirroselokuva-aihetta. Viime viikolla Krasnojarskissa päättyi kansainvälinen avoin lasten animaatiofestivaali Mulgeroi. Valgien kodine animaatiostudion luoma Sorena piirrosfilme on päässyt palkinnoille satumaisesta ja salaperäisestä tunnelmasta filmissä. Моя любимая Шарена, поздравляю тебя с днем рождения и дарю тебе этого мишку, который поможет тебе. Sorena on pieni tyttö, joka toivoo hartaasti, että joskus hänestä tulee taitava taidemaalari. Sorena-animaatio on perustunut georgialaisen taidemaalarin Nino Chakvetadzen maalaamaan tauluun matkalaukkuun unohdetuista nalleista. Jessolan koulun oppilas 13-vuotias Jaroslava Jermolaeva on laatinut animaation käsikirjoituksen ja 11-vuotias Viktoria Vandeseva kuvakäsikirjoituksen. Sitten koululaiset tekivät animaation tietokoneella. Työ kesti 2 kuukautta. Mulgeroi-festivaalin palkinto on Sorenan 3. palkinto. Se oli jo päässyt palkinnoille Moskovan Fjärverk Talanta ja Omskin Filmönak-festivaaleilla. Jaroslava ja Viktoria ovat Jessalan koulun Valgien kodine animaatiostudion oppilaita. Studiota johtaa taidemaalari Oleg Obnosov. Studiossa oppilaat omaksuvat 5 vuodessa eri animaatiotekniikkoja, muun muassa nukkei- eli vaha-animaatiota, tietokoneanimaatiota sekä stop motion eli esineanimaatiota.